No niin, morjesta ja tervetuloa Tiepelin pariin jälleen kerran. Mä totesin tässä, jotta mä oon tätä tässä miettinyt viikonlopun ylitteen, jotta mitähän mä tekisin, jotta otanko mä tästä tämän auton vai minkä? Ja mä totesin, että Trabantti on niin perseestä, en ota sitä. Enkä lähde tuollakaan, toi on niin huono kuntoinen ja siihen ei oikein, siinä on huonot renkaat ja se on muutenkin tommonen, ei se nyt olisi niin kuin periaatteessa peliä, vaikka se olisi huono kuntoinen. Mutta ei. Mennään, kokeillaan katsoa, mennään vaikka seuraavalle paikalle ja katsotaan sieltä sitten. Sieltä sitten ennemminkin joku auto, jos löytyy. Kun toi linja-auto nyt kuitenkin kulkee, vaikka se on hirveän tylsä. Sehän on niinku ihan supertylsä. Ennen sitä niin meidän pitää tää niinku räjäyttää tästä. Näitä trapantteja ei tarvitse maan päällä niinku ollenkaan. Niin tämä voidaan tästä pistää. No voi No! Kylläpä nyt meni tämäkin vaikeeksi. Voidaan pistää trapantti autojen taivaaseen. Kuinka kaukaa sitä pitää jysäyttää? Olisiko tästä hyvä? Ei se nyt vittu noin voi mennä. Pakko on tullut testata. Siis pitäisikö mun ajaa tää tästä pois? Ajetaanpa tää nyt edestä pois. Tämä ajaa nyt tähän. Viedäänpä se kaasupullo sinne vielä uudestaansa. No, ei se nyt jumalalta voi niin käydä, että kuinka kaukaa se mukaan räjähtää koko systeemi? Kuka kusi? Noni. Nyt se kaasupullo vaan siihen ja luukkua kiinni ja on se vielä pystyssä. On. Mennään tonne kilometrin päähän tonne autoon ja kokeillaan sieltä. Täältä ei enää niinku vaan voi. Renkaita vähän irtosi. Jotain lenti tuolle. Okei, se siitä. Sain mielenrauhan, sain tapettua trapantin. Niin, mitä? Noni, nyt näyttää paremmalla. Joo, jatketaan tosiaan matkaa tällä bussilla vielä. Seuraavaan paikkaan ehkä. Oikein tiedä, tosi ei nyt oikein ollut mitään semmoista mielenkiintoista. Vaikka mä oon aika turhauttavan tuntunut ajaa tää bussi, kun ei tässä niinku tapahdu mitään. Jäniksiinkin saatana saa väistellä, ettei ne klitsaa meikäläistä ihan paskaksi tuonne. Mut kokeillaan tosiaan etsiä seuraava paikka. En tiedä yhtään kauanko saadaan ajaa, mutta en mä tiedä, tuossa ei nyt vaan ollut siis, vaikka olisi ollut niinku sillain niinku joku niinku tyyliin semmonen joku mielenkiintoinen rähäjä, vaikka olisi ollut ihan paskakin, niin sekin olisi ollut kiva, mutta kun tuossa ei nyt oikeastaan ollut mitään semmoista mielenkiintoista, niin mieluummin jatkaa vaan matkaa ja etsii, koska mulla on periaatteessa mitään hätää, mun tankki täynnä. Dieseliä. Ja olisi kiva, kun löytyisi joku semmonen niinku kiva auto, niin sinne sitten, aha, tähän tossa tapahtuu, lyödä sinne sitten tästä vaikka tää dieselimoottori tästä linja-autosta ja kokeilla, jotta kuinka, oi helvetin jännis, älä vaan juokse alle. Niin tällä kun mentäis vaan nyt oikein. Tuolla on masto, mutta se mastolla ei oo kyllä mitään ikinä. Toi on sen mallin masto, että siinä ei oo mitään, sit on ihan turha mennä edes kattoon. Joo, mutta vaikka kuinka oli viikonlopun ajamatta metriäkään tätä, niin kyllä tää on yhtä tympeetä, mitä tää oli ennen viikonloppua, tää bussilla ajaminen. Ei vittu, tää on oikeestikin tosi tympeetä. 80 tai 70.
Tiukka 70 ylämäkehen. Ei, ei, ei. Tää on kans semmonen, että tää tuntuu, että tällä ei tuu ikinä tää peli valmiiksi, eikä tuukkaan. Mikähän tuo on? Mikä mulle soittaakin? Ei nyt kuule pysty vastailemaan. Nyt kuule pelataan videopelejä. Eikös tuolla näkynyt äsken jotain? Ei kai siellä mitään näy. Paljonko mä oon muuten tällä ajanut? 65 kilometriä. Aika hyvä. Mies on ajanut 65 kilometriä uudella autolla ja se on niin tympääntynyt siihen, ettei tosikaan. No, näin se vaan on. Näin se vaan on. Jos tää kulkis lujempaa, niin tää olisi ihan eri asia. Tämähän olisi hauska auto, jos tää kulkis lujempaa. Niin tällä olisi tosi kivaa tää matkantako, mutta kun tää ei tahdo kulkia. Tää matkantako tällä on vähän tällaista. Tää on niinku tosi tylsähkyä. Ja se ei oikeesti se voi edes lähteä henki tämän kanssa. Sakeli, kun ei voi kattua yhtään tuohon. Ei, se ei ole vieläkään laskenut. No lasken nyt jo sen verran, jotta riittiin kattua. No niin, kiitos. Pupu pomppas taivaalta. Tästä lähtien ruvetaan lisää räjäyttelemään noilla tankeilla. Tankeilla noita kaikkia autoja tuonne. Tää linja-auto on kuulkaa, kun saisi aivan täyteen niitä. Ja räjähyttäis. Paitsi tässä linja-autossa loppujen lopuksi, ja se ei varmaan kävisi kuinkaan, koska tässä ei ole oikeasti osia, mitä saa irti. Koska nämä kaikki on kiinteitä osia, ja ne ei siitä lennä mihinkään. Mutta tänne saisi aivan hienon kokoisen räjähdyksen varmasti. Mutta katsotaan nyt, jos sitten löytyisi joku paikka, mistä mahdollisesti löytyisi joku toinen auto. Joku, en tiedä vaan vielä mikä, niin sinne voisi tämän dieselmoottorin sitten survaasta tästä kiinni ja lähteä kokeilemaan, että kuinka tämä tykittää. Saahan täältä impattua tankillisen bensaa tai riisseliä seuraavahan autoon, jos haluaa, että ei se niinku hukkahan mee. Niinku siinä mielessä niinku harmittaa. Mulla on niinku 250 litraa dieseliä. Niin sitten vaan harmittaa niinku vaihtaa tää taas bensa-autoon, mutta taas toisaalta helvetti, kun en mä jaksa tällä ajaa. Tällä ajaminen on niin hirvittävän tympiä. Me ollaan kyllä ajettu nyt pitkä matka. Varmaan toistakymmentä kilometriä, tässä tiellä ei ole ollut yhtään mitään. Ei niinku mitään. Mutta toisaalta se on siinä mielessä ihan hyvä, että tässä tiellä ei ole ollut mitään, jotta tässä pääsee oikeasti vähän eteenkin päin. Ei tarvitse ihan joka saatanan kioskilla pysähtyä, mikä tienposkes on. Kun sekin on semmoinen vähän tympeä juttu, että tässä ei todellisuudessa tässä ei etene millään tavalla, kun tässä vain pysähtyy joka paikkaan. Niin hyvä pitää tämmöinen putkikatse suoraan eteenpäin ja ajaa vain tietä pitkin. Eikä yhtäkään huhuilla tuonne mihinkään sivuille. Yrittää katsoa, että olisiko siellä mitään, mihin käydä. Ja varsinkin periaatteessa, kun en mä tarvitse mitään. Mulla on ihan kaikki, mitä mä tarvitsen. Mulla on ylimääräistäkin, mulla on kaikkia moperin paskaa ja kaikkia sellaista tuolla, millä mä en edes tee mitään. Niin. Mutta joo, nyt taas kun tällä lähti ajamaan, niin kyllä tämän niin kuin tajuaa, että ei tällä viitti matkaa taittaa. Jos nytkin niin ajattelee, että me ollaan nyt ajettu tätä, herra jumala, tämä menee yli 100, mitä helvettiä. Mitä näin on? Onko tässä näin kova alamäki?
Onhan tässä niinku pienen näköinen alamäki, mutta että sataa oikein. What? Yritetään nyt päästää sitten menemään niin lujaa kuin päästetään. Oi juma, oi juma, kun mä peläsin, hyi saakeli. Nyt kyllä tuli täys pelästyminen, voi vittu. Aa, pumppu nousi kurkkuhun asti. Hyi saakeli, kun mä pelästyn tota pupua. Ei helekkari. Ei ollut hyvä juttu, ei ollut oikeastikaan hyvä juttu. No niin, mitäs tämä nyt rupeaa tässä aivan laiskistumahan? Vauhtia, vauhtia. Mennään, mennään. Koko yö ajetaan. 73 kilometriä. Siis olen ajanut yli 13 kilometriä vasta tässä jaksossa. Ja musta tuntuu taas, että mä olen jäisyydä. Voi perse. Monenkahan paikan ohi mä olen ajanut. Tässä ei ole tullut mitään vastaan. Teskään mun... vaikka nukkua tässä. Aha, mikähän siellä glitsailee? Ei välttämättä mikään. No ne. On saatu nukkua aamuhun asti. Ei täällä kyllä niin mitään ole. Kyllä muuttuu yhtäkkiä niin tosi tyhjäksi tämä aavikko. Ei kyllä sitten, ei, onko tuolla joku? Onko toi joku talo? Vai mikä toi on? On niin, jos toi on talo, niin on niin hiton kaukana tieltä, jotta ei kyllä ei millään viittis lähteä. Ja varsinkaan, kun ei edes tiedä, että onko se talo. Ei se taida edes talo ollut. Joo, kyllä se nyt on vaan parempi, että jatketaan tietä pitkin vielä. Vielä niin pitkälle, että jotakin vastaahan sitten tullaan. Tämä tankki ei kyllä mene ikinä kuivaksi. Ei, tätä on kyllä soppaa täällä vehkeessä. On niinku, no tuossa tulee vissiin joku rakennus nyt. Olisi siinä joku hyvä auton räjä, minkä sitten ottaa. Sais vaihtaa tämän pois. Niin, se on oikein tommonen... Joo. Se on oikein tommonen. No samperi. Nyt kun siitä löytyisi sitten joku tosi herkku. Joku herkkujen herkku, oikein superherkku. Pam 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 padam. Eikö niin, se on tämmönen. Tuon nyt tietää, että tuohon on ihan turha pysähtyä. Siellä ei ole yhtään mitään. Ei mitään järkeä pysähtyä tuohon. Nuo on ollut joka kerta, kun noissa on käynyt, ne on ollut aina hukkareissa, ja niissä on oikeasti yhtään mitään. Ja sitten kun ei tarvitse mitään, niin ei kannata pysähtyäkään. Kannattaa vaan jatkaa. Mitä helvettiä tapahtui? Eikö se puupenssi oli nyt alle? Nytkö tää paska kulkee 30? Terve! Kolmeekymppiä, täs terve. Ai, meillä on täällä yksi pupukin sisällä. Tiesi kukaan siitä? Minä en nimittäin tiennyt. Mutta, eikä se mitään haittaa.
Pidi pi pi ti pidi. No niin, joku paikka. Aha, aha, mikä klitsaa. Pupu katos. Mitäkään mun tehdä on niin, että mä heitän se pupu helvettiin täältä, koska kun siitä ei tiedä, mitä sen kanssa tapahtuu. Ai, sitä ei enää oo täällä. Mikähän se meni? No voi lyödä vaikka vetuen, niin se on jossain auton tässä ulkopuolella kiinni tietysti. Tai sitten se on jossain semmoisessa paikassa, sitä ei näe. Ja... Oh, ei sitä näy tuollakaan. Niin. Eikä se ole tienposkehenkaan jäänyt. Voin sanoa, että ei tule muuten ongelmia nyt sitten. Pian saattaa olla, että lähdetään mopolla liikenteeseen. Se saattaa olla muuten oikeastikin hyvin pian mahdollista, että lähdetään pian mopolla liikenteeseen, koska niin. No, katota. Se voi olla, että se jänis on pudonnut. Tai jotakin muuta vastaavaa. Mutta mulla on siltikin semmonen pelko, että se on varmaan ainakin tuo taka-aksilastus tai tuolla ainakin pohjas. Pohjas kiinni ja se rupii tätä autoa vetämään yhtäkkiä tien alle. Ei ole se ensimmäinen pupu, joka niin tekee. Kumipuku tipitsi pappapapapa. Ai, tuossa sai tommosen hienon vihreän valon päälle. Saakeli. Siisti. Antaa sen olla siinä. Sitä aukasi, satana putua mun tavarat sieltä. Kyllä on ollut pitkään sitkiä reissu. Ihan saakeli sitkiä reissu. Joko mennään. Pitääkö lähteä pian mopolla? Sillä ei kyllä pysy pystyssä. Onko täytyy sanoa, että se on kyllä ihan karmia ajaa toi moperi. Ei kyllä jumalan tähde sillä... No kyllä sillä tietysti varmaan tässä pysyis kyllä pystyssä. Aisko siihen moperiin sen automoottorin kiinni? Trabantin moottori. Se olisi muuten itse asiassa silmäjäähdyttäin. Voisi muuten itse asiassa kokeilla. Jos tätä löytyy jostain vielä Trabantin moottori. Se voisi olla aika kova muuten. No en mä tiedä sen tässä. Ei se Trabantin moottori vie sitä Trabanttiakaan, niin miksi se mopua veisi? Ei se mopo niin paljon Trabanttia pienempi ole. Onpas ollut pitkä ylämäki. Siis erittäin pitkään sitkiä ylämäki. Ollut kyllä niin hidasta etenemistä. 79 kilometriä ajettu tällä. No mäkin vähän meinasin, että mä ajan tällä niin pitkälle, että tätä loppuu niin kuin oikeasti mämmit tankista. Mutta nyt kun miettii, että mä oon nyt ajanut niin kuin yhdellä neljäsosalla, niin 80, sanotaan, että varmaan 70 kilometriä. Niin kyllä mä uskon, että mä varmaan saan ajaa niin kuin 100 kilometriä, että pääsikö tällä 400 kilometriä sitten niin kuin täydellä tankilla. Elikkä saman verran, mitä mä oon nyt ajanut koko pelin aikana. Niin. Ei tällä kyllä jaksa. No niin, nyt on tällainen pieni alamäki huuduinen.
kohta tässä. Pääsee kaiken kaikkiaan sen 4 sekuntia vähän lujempaa. Pääsee 4 sekuntia sitä normaalia vauhtia, sitten rupeaa taas hyytyä. Voi. No, ei se auta näillä mennä. Nämä meille on annettu. Ei auta. Itkut markkinoilla. Ei tätä nyt oikeesti löytyisi mitään paikkaa. Oikeesti, kamaa, joku paikka nyt täältä. Joku paikka nyt täältä, mistä saa toisen auton. Joku mesta nyt. Ihan mikä tahansa. Ihan mikä tahansa, kunhan siellä on vaan paljon autoja. Näitä tarvitsee olla kuin yksi. Vaikka yksi sellainen romurunko, mikä oli se, mikä pelastettiin sieltä. Se ihan sekasikiöauto, niin vaikka semmonen. Ei haittaisi mua pätkääkään. Sekin olisi ihan hyvä. Tuolta kuulkaa tuloa nyt. Sieltä tulo. Siellä on ihan varmasti jotain auton rähäjää. Ihan taatusti jotakin auton rähäjää siellä. Oi, tämä lähtee vielä piirtämään johon. Ei tässäkään, kuulkaa, ei täällä ole yhtään mitään. Tääkin on ihan tyhjä. Vähän morsiamia on ja paskaa ja kusteja tynnyreitä. Mutta mitä täällä ei ole, siis täälläkään ei ole yhtään mitään järkevää. Ei sitten, ei niin mitään järkevää. Mutta ei kai siinä muuta kuin jatketaan matkaa seuraavalle paikalle. Ei se paljon auta, kun ei siinä ole mitään, niin ei siinä ole mitään silloin. Siinäkin, tuokin oli vähän semmonen, että tosiaan... näkeekö mun silmät ihan oikein nyt? On täältä kaikki isot tynnyrit, eikö on ne tossa ne tynnyrit? Mites moottori on? Se mitä mä olen saatana vaalinnut tässä nyt sitä yhtä moottoria niin kun... koko reissun. Niin sekä on nyt sitten ottanut ja lähtenyt paremmille videopeleille. Joo, voi vitun vittu. Se on tosiaan ottanut ja lähtenyt se moottori täältä, vaikka periaatteessa ei ole ollut millään tavalla mahdollista, koska se ei ole päässyt mistään ovesta tätä pihalle. Mutta... se on nyt tätä ottanut ja lähtenyt. Voi helvetti, helvetti. Miksi tää menee just tällä tavalla nyt taas? Minkä takia se moottori voi hävitä? Samperi. Aha, on nyt pitkä päällä. Ja nyt on ainakin alamäkiajua, jotta saadaan jonkinmoisella nopeudella päästä tähän palan matkaan. Ennen kuin se rupeaa tuolla sitten taas nousemaan. Jotta ainakin hetken saadaan lasketella. Voi samperin moottori. Se varmaan siinä yhdessä kohtaa, mä uskon, että se moottori lähti siinä, kun se toi perä rupesi jotenkin pistämään kummallisesti. Ja silloin, kun se pupu oli tossa ja kun se pupu lähti tosta. Kun mä sanoinkin siinä, että pitää käydä katsomassa, onko se pupu tuolla perällä, niin se on varmaan se moottori lähtenyt silloin samalla kertaa. Mä uskoisin, tai johonakin, en tiedä. Kyllä niin perse juttu tuo, kun tavara putoaa läpittä. Ja menö seinistä läpi, että siis se ei ole ollenkaan niinku hauskaa, mutta se nyt on, se moottori on se mitä se on, niitä moottoreita löytyy, ei se on nyt, ei ole niinku mikään mielettömän kova juttu, jotta se hävisi, ei sinänsä ei harmita, pystyisikään nukkumaan niinku sillä vauhdista kun ajaa. Nukkuisiko tämä ylämäkehen vauhdista?
nukkuu. Tähän meni hienosti. Jaa, siellä on tankkeri. Ei tarvitse käydä kattoa. Ei tarvi käydä katsomassa. Sieltä ei löydy meille mitään tarpeellista. Tää onkin nyt vähän toisaalta sitten muuttunut sillä lailla vähän omalla tavallaan tylsäksi tämä peli. Että kun mulla on periaatteessa niin kaikkia tavaraa, niin että mä tarvitse mitään. Niin kun miettii, että mulla... Mitähän tuossa tapahtui? Eikö taas jänis alle vai lähtikö multa joku muu tavara tuolta? Niin, niin. Kun periaatteessa kun ei tarvitse mitään, kun on tankit täynnä. Tuota niin, menomehua ja näin, niin ei ole mitään semmoista, niin kuin, että minkä takia olisi niin kuin, pakko pysähtyä paikkoihin. Vaan nyt saa vaan niin kuin, päästää. Perkeles. Mutta toisaalta se, että tämän päivän aikana on kyllä oikeasti päästy vähän etenemään, jotta ei se ole ollut sellaista, mitä se on tähän mennessä ollut edelliset 15 jaksoa, niin jotta ei niin kuin mitään... Ei pääse tippaakaan eteenpäin, koko ajan pitää pysähtyä johonakin, niin se tietysti on hyvä. Mut sitten taas se, että jaksanko mä todellisuudessa ajaa yhden 5000 kilometriä tätä peliä. En. Sitä mä kyllä epäilen, että niin ei tuu käymään. Koska mä otin itselleni semmoisen säännön tässä, että jos mä kuolen, niin se on siinä. Niin kuin jos mä kuolen tyyliin jänikseen. Tai sitten johonakin onnettomuudessa. Tai johonakin sellaisessa. Mutta sellaista mä rupean laskemaan, että mä johonkin klitsiin kuolen. Niin kuin esimerkiksi se, että kun mä sitä sänkyä laitoin sinne yläkertaan ja kuolin siinä. En mä semmoista rupea laskemaan, koska se ei ole niin kuin, siinä ei ole fyysisesti mitään järkeä. Ja sitä löytyisi vesitorni. Mutta vesitornissa ei yleensä ole mitään. Ja niihin pääsee edes. Saa niistä vettä. Mutta kun ei me tarvita vodaakaan, me ei tarvita mitään. Meillä on vettä kyllä. Pääsee taas pienen matkan aivan täysin. Tuolla alkaa kauhea ylämäki. No, saadaan tästä hyvä vauhti tuon. Hypermensradio. Jammanko ärsyttää? Turpa kiinni. Löytyisi nyt tosiaan joku auton rähäjä. Niin mä haluaisin niin polttavasti laittaa tämän dieselmoottorin siihen autoon kiinni. Haluaisin kokeilla sitä, että mitenkä se oikeasti toimii, että onko tää niinku kova? Olisiko tää kova niinku henkilöautossa? Nyt semmonen, kun nyt löytyisi joku, niin se olisi kyllä ihan ehdoton juttu. Ilon mielin kyllä testaisin sitä, että miten se niinku pelaa. Pelaa, koska se on kuitenkin mahdollista laittaa. Niin olisi ihan perkuleen hauska testata. Ja sitten vielä, kun mullahan on tankissa niin paljon tavaraa, että sen sieltä vetäsee kepasesti, kulkaa tankillisen ihan mihinkä tahansa vehkeeseen, niin olisi kyllä ihan hauska päästä testaamaan. No ehkä joskus. Ei ole vielä 90 kilometriä ajettu. Kyllä on ollut aika pitkät ajot tällä autolla. Aivan jumalattoman tympeä auto kyllä ajaa. Mä ajattelin aluksi, että tällä matkanteko on niin tosi hauskaa, että kun tänne saattaa tavaraa. No, toisaalta se on hyvä puoli. Mutta sitten taas toisaalta on mitä järkeä, kun tavara putoilee tuolta. No, tietysti se luo semmoisen oman jännityksensä, että löytyy. Onko se tavaraa enää siellä seuraavan kerran, kun se tarvit? Niin onhan se tietysti sillä tavalla. Kulje!
On tuolla tankkeri vai? Mikä siellä on? Aivan niin kuin olisi näkynyt jossain. Se on tuossa tolopan takana, pilarin takana justiin, perkele. Mun mielestä siinä oli. Justiin kaartaa tää tie vielä sillä tavalla, että se jää koko aika tuohon taakse. No, sitä ei näe siitä. Katsotaan. Kyllä se johonain kohtaan näkee, vai oliko se tossa? Joo, kattoo näin, niin se näkyy tuolla. Joo. Se oli itseasiassa kaksikin. Toinen on tuolla ja toinen on tossa. Mutta olisiko semmoista... Olisiko tuolla? Voisiko siellä olla meille uusi automobiile? Uusi Batmobile. Se on taas tommonen pikkupaikka. Mä sitä nuotten pihaa se ei oo koskaan kyllä ollut. Ei ku tää on muuten tämmönen. Täällä saattaa olla perkele sisälläkin. Hienosti parkkiin, kaiken jysähdys tuo. Okei. Meillä on täällä auto, joka on vähän huonossa apessa. Jonka kamat täällä klitsailee. Se on laina. Minusta tuntuu, että me otetaan tämä. Onko siihen olemassa... Onhan siihen moottorit olemassa. Vittu, täällä on kuulkaa tavaraa, herra. Jumala, täällä on tavaraa. Ai saake. Mitä tapahtuu? Täällä olisi linja-auton ihan uusi kuulantti. Kuuleri. Siis täällä on ihan perkeleesti tavaraa. Linja-auto on aivan uusia vanteita ja pyöriä ja... Voi juku. Mikä siellä nyt kaatuu? Sinäkö siellä nyt pyörit vai hää? 4,1 litraa vuodaa. Täältä löytyy pari tämmöistä hyvää, millä voidaan pamauttaa kaikki paskaksi. Löytyy tommoset hyvät kuulantit. Siis täällä on niin järkyttävän paljon tavaraa. Mitä mä näillä kamoilla teen? Sitten täällä ei ole yhtäkään autorengasta. Täällä, no on täällä nyt joo, on täällä autorenkaitakin. Onhan täällä tavaraa. Oi, että tästähän me saadaan kuulkaa hienosti kaikki systeemit. Niin kun... Me ruvetaan täällä vain vähän siivuamaan. Sehän tässä nyt on homma nimi. Oho, oho. Tämähän oli hyvä löytö, hei. 50 litraa bensiinosia. Ja se oli oikein oikeasti 100% bensaa, että se ei ollut mitään paska. Ei vittu. Minä en rupea Puppelsonin kanssa tappelemaan. Siihen se kuoli varmaan johonkin oveen. Okei. Okay. Jumalauta. Löytyykö tätä lisää renkaita? Me pitää käyttää linja-auto. Saako nämä tähän autohon kiinni? Oi pojat. Nämä on hienot. Etehen tämmöset ja taakse tommoset. Jotenkin takavetonen auto, niin kato pitua pitää löytyä takarenkaan. Mikähän tämä, meneekö tää tähän, toimiko tää tässä konepeltinä? Oin. Meillähän on tähän jo renkaakin. Koska noita linja-auton munkkirenkaisia mä en laita. Ne on niin järkyttävät. Itse asiassa tässä on ihan hyvän näköinen rengas. Hei, tää ei oo yhtään huono, tuo vanne on vähän huonon näköinen. Ei se ei haittaa tässä konkurssissa mitään. No niin, siinähän meillä on kuulkaa jo laapori vähän niinku lyönniissä.
Minkähän se jänisparka kuoli? Siinä se on oven pielessä. Henki pois. No ne, tuuppas nyt sieltä. Lauta, että mun iso pata. Nyt on kyllä niin iso pata, jotta vähän hirvittää jopa laittaa tuon ladahan. Rupiaan laapuris olemaan niinku oikean kokoosta moottoria. Mitenköhän päin se sinne kuulkaa saatais? No. Se nyt tulee vähän tonne sisällekin, mutta ei se nyt ole niin... Se ei mä epäilen, että se ei nyt tarvitse tuota niin ollenkaan niin kuin konepeltiä. Se on varmaan nyt vähän sitä luokkaa. Sitten siihen sopiva tällainen kuulantti. Noin. Mä haluan houuttaa. Mä sanon, että nyt rupeaa olemaan aika härski, hei. Tää on. Tästä tulee yksi kaikkien aika härskimmistä vekottimista. Täällä olisi mukaan bensaa. Kyllä mä veikkaan, että me otetaan sieltä bensa nyt. Kulkaa täysin pois. Stick in. Ja sitten... Jos mä saanko mä sen vain sieltä niinku pois? Ei, mun pitää vissiin oikeesti laittaa joku saatana sankoa tai joku tuohon alle. Sitä ei vissiin saa laskettua sieltä niinku vaan sillain niinku pois. Noin. Voi perse. Tonne tohon. Äänykaarasta. Siis tämä on niinku niin turhauttavaa tämä homma tässä. Tämä on niinku, täytyy sanoa, että tämä on tämän pelin yksi sellainen turhauttavin systeemi. Mä annan tuo puskuri edes tuohon autohon kiinni. Koitan nyt vaan vittu mennä sinne. Joo. Äläkä ees yritä kaatua. Mitä? Okei, fuel tankki on empty. Hyvä. No niin, nyt saatiin toi tyhjäksi. Sitten pitäisi saada tota, niin jostain nyt jonkun verran ihan, se nyt on ihan sama minkä verran, mutta sitä dieseliä. Sattuisiko täällä olemaan missään dieseliä? Täällä on niin paljon näitä kanisteria, että olisiko missään sattumaa. Sitten mun tarvitsisi ruveta nyt oikeastaan tätä autosta sitä nyt yrittää sitä dieseliä niin kuin pihalle. Katsotaan nämä kanisterit täällä. Ja se on tietysti kova homma, sen saa sieltä kyllä pois sen dieselin, mutta vaan mietin sitä, että olisiko mitään chanssiä. Olisiko mitään chanssiä? Tähän ei ole mittaristoa ollenkaan. Sinänsä harmi. No. Ehkä mä sitten vaan joudun nyt laskemaan johonkin törppösiin. Tuonne. Oho, mitähän siellä oli? Öljy. On aina hyvä. No siinä ei kauan mennyt, kun se meni tyhjäksi. Sitten käydään täällä. Täällä. Pysyisköhän tuo pystys? Kai se nyt sen verran pysyy. Sitten letkun toinen pää. Ota kiinni siitä ne. Näin.
No niin, sinne kun se parikymmentä litraa tulee, niin... Ja tämähän on pakko kertoa ladaa niin kuin siis testaamassa, siis sehän on niinku... Tätä niinku on vaan niinku pakko testata. Koska tää on mun mielestä nyt niin tyhmä idea. Laittaa tommonen vähän isompi kuin auto, niin toi moottori tuohon. Sitten moperin renkaat. Ai että. Tästä tulee se voi oikein taas. Elikkä sinne siis jäi vittu vieläkin bensaa. Ei persee sulti. Mut ei sinne kyllä paljua jäänyt, ettei sinne pitäisi kyllä haitata käyntihin mitään, jotta... No, ainahan se voi kaataa vaikka tyhjätä vaikka koko tankin. Mun mielestä se näytti jo ennen, että se on empty. Niin minkä takia sinne yhtäkkiä tuli mun gassiin? No. Kyllä se sillä lähtee. Löytyisikö tähän edes yksi ajovalo? Tässähän ei ollut ajovaloja ollenkaan. Ei. Tällaan sillä ajat, otetaan tosta vähän pussia ja lykätään. Ei se sinne mikään mene. Maalauta. Tuntuu muuten aika ohjukselta. En tiedä yhtään mitä tää kulkee, mutta... No niin, vauhtia. Vittu kun piirtää. Oho! Nyt ruvetaan niinku puhumaan oikeesti kovasta vekottimusta. Siis tää on ihan hullu. Jumalauta, kun se on nätti. Ai että, tästä tulee hyvä. Tästä tulee ehdottomasti niinku hauska. Pakko nukkua yön yli. Ai se on mopokin katolla. Okei. Okay. Ehkä mä joudun noin, jos tätä löytyy nyt vain jotain renkaita, niin vaihtaa noin moperirenkaat tosta edestä pois. Ne nyt ei oikeesti, ei mut herranjumala, katokaa tässä sotte. Minkähän, tässä on joku takaovi. Pannahan se tähän, ehkä se käy johonkin. Ehkä se, mä en tiedä onko se tän. Tän loppujen lopuksi ihan se ja sama. Ha, sehän on tämän ovi. Joo. Tuon saman puolen ovi, tämän kuljettaja Kaapasen etuovi. Ei ole tämän auton ovi ollenkaan. Ja mikäs tämä on? Saako tän tähän eteen kiinni? Ei, tuo ei ole kyllä hyvän näköinen yhtään. Pois. Sitten. Tuo olisi tuommoinen etupuskuri. Ei ole kyllä varmaan ladan puskuri, mutta... Katsotaan, mitä se näyttää siinä. Itse asiassa aika toimiva. Aika toimiva. Ei täysin toimiva, mutta aika toimiva. Tuolla on kans joku ovi. Minkä puolen ovi se on ja... Niin. Onko tämä... Ei, tämä on muuten kuljettajan ovi. No ei, se ei toimi. Osia jää vähän nyt laaporista puuttumahan, että ihan kaikkia ei saada siihen varmaankaan kasahan. Takaluukun kansi löytyy tuolta, mä uskon, että tämä on jopa oikea. Tästäkin tuli jostain ovi. Mutta kun sekin on kuljettajan ovi. Se on empty se. Sitten tuosta. Tuosta takaluukun kansi.
Melkein sopii. Ihan hyvä se on. Vähän se on tommonen kapea, mutta se nyt kannata niin täristä sen kanssa. Tuo puskuri on itse asiassa hienompi kuin toi nykyinen etupuskuri. Enemmän tommonen rottaluukki. Sopii hyvin tähän. Hyvin tähän tämän rottaluukin. Joo, katokaas. Ai että. No kato toi takarengas, toi on aivan entinen. Sillä ei kyllä tee, ei sitten hevon paskaakaan. Ja kun en mä halua noita vitullisia munkkirenkaita laittaa, se on niin tyhmän näköinen sitten. Ja, mutta itse asiassa ne olisi kyllä aivan hyvät renkaat. Voisihan nyt tietysti siihen asti laittaa, että löytyy joku muut. Taakse oikein kunnon, voi vittu. Mutta tuossa on ihan hyvä rengas. Se voi laittaa eteen sitten. Otetaan täältä se toinen hyvän näköinen munkkirengas. Nämä on vaan justiin semmoista renkaat, että oikein niinku odottaa sitä, että koska klitsaa. Ei, siis tämähän näyttää itse asiassa ihan hyvälle. Tämähän näyttää oikeasti ihan hyvälle vekottimelle. Olisiko toi ollut paremminkin se tämän auton pedaluukun kansi, vai onko tuo, toi on varmaan konepelti. Konepeltiä tämä ei tarvitse, eikä sitä saisi tämän... No niin. Kolaut. On kuulkaa spoileria ja kaikkia. Pikkusen hyvän näköinen. Ei ole muuten sitten monella tommosta. Ei oo sitten monella tuollaista. Täältä löytyy aina vain lisää oveja. Oveja. Hei, siinä on äiteen puolen ovi. Jumalauta. Olisiko vielä ladan oikein oma ovi? Ho! Täydellistä. Ja sitten vielä toisen puolen takaovi. Me löydettiin kaikki ovekin tähän. Tämähän on kukaan ollut hienoa. Tämän puolen ovet ei ole ihan tähän sopivia, mutta ihan toimivia. Siinä mihin muukki. Sitten pitäisi... Mä en nyt oikein tiedä, niin kuin... saako täältä tämän takapenkin pois? Ei saa. Harmi. Kuulkaa, tää on niinku... Nyt ruvetaan puhumaan niinku autosta, mikä on oikeesti vähän törkyhieno. Harrasta töinä tehty. Mitäs täällä on? Täällä on vodaa. Mutta täytetään toi jäähdytin vedellä. Täytetään toi jäähdytin tosta vedellä ja... Näköjään onkin jo taas mennyt niin paljon aikaa, jotta lähdetään tällaista liikenteeseen vasta seuraavassa jaksossa. Onhan tää nyt, herra jumala, tää on jäänyt. Seuraava kerta. Meikäläinen kiittää. Moi moi.